Hyvää päivää! Tänään meillä on haastattelussa liikenne- ja harhaanjohtamisministeri Timo Haarpääsky. Tervetuloa haastatteluun. Harakka. Luin väärin, mutta ei nimi miestä pahenna. No niin, aloitetaanpa sitten haastattelu. Mikä on lempi sananlaskunne? Ei korppi korpin silmään noki. Se on ihan hyvä sananlasku. Varmasti tuossa ammatissa tulee tarpeeseen. Kyllä. No niin. Mutta sitten vakavempiin aiheisiin. Onko bensiinin hinta noussut tällä vaalikaudella? Ei ole. Eikä ole 10 vuoteen noussut. Jaha, sehän oli mukava ilo kuulla, tämmönen ilouutinen. Varmasti kansalainenkin nyt hyppii riemusta siellä. Pasi Viherrahokin voi tankata edullista polttoainetta Mercedes-ajoneuvoa. Sitten yksinkertainen kysymys. Mitä tarkoittaa kertaluontoinen? No, se on, että maksetaan vaikka joku summa raha yhden kerran. Se oli selkeä vastaus yksinkertaiseen kysymykseen. Kansalaiset ovat nyt varmasti erittäin saivat tyhjentävän vastauksen, niin nythän ei ole mitään sitten enää. Haastattelu päättyy tähän. Kaikki olennainen tuli nyt sitten selvitettyä noin yksinkertaisesti. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Paris. Mikä se oli?